Suomi on edelläkävijä etäluettavassa sähkönmittauksessa. Ensi vuoden alkuun mennessä 80% maamme talouksista on vaihdettu uudet sähkömittarit. Aidon on toimittanut Suomeen jo noin 800 000 niin kutsuttua älykästä mittaria. Toimitusjohtaja Timo Kruuns Aidon Oy:stä, mikä tekee sähkömittarista älykkään? Olen usein verrannut älykästä sähkömittaria älypuhelimeen. Älypuhelimellakin voi edelleen soittaa ja lähettää viestiä, mutta kuitenkin sen tärkeimmät ominaisuudet ovat muokattavuus ja ne sovellutukset. Yhtä lailla älykkäällä sähkömittarilla voi edelleen mitata sähköä ja lukea kulutuslukemat, mutta sen tärkeimmät ominaisuudet ovat jo aivan muuta verkonhallintaan ja kuluttajan informaatioon liittyviä asioita. Mutta mitä muuta nykyaikaisella sähkömittarilla voi sitten tehdä kuin lukea sähkökulutusta? Itse asiassa olemme unohtaneet sanan mittari. Kutsumme tätä uutta laitetta energiapalvelulaitteeksi. Energiapalvelulaitteella on merkittävä asema sähköverkon ja kuluttajan välissä. Se pystyy tuottamaan huomattavasti enemmän tietoa kuluttajalle sähkön käytöstä, mutta se pystyy myös tuottamaan paljon tietoa sähköverkon tilasta. Miten tätä tietoa voidaan hyödyntää? Esimerkiksi verkonhallinnassa tämä energiapalvelulaite pystyy tunnistamaan verkon häiriöt ja informoimaan niistä reaaliajassa sähköyhtiöille. Sähköyhtiö pystyy suorittamaan korjaustoimenpiteet välittömästi ja tämä säästää aikaa ja rahaa sekä nostaa kuluttajien palvelua huomattavasti. Kun nyt suurin osa Suomen mittauspisteistä on päivitetty uusiin laitteisiin, keskittyykö Aidon tulevaisuudessa kansainväliseen liiketoimintaan? Kyllä ja ei. Strategianamme on laajentua Pohjoismaissa ja etenkin Norjassa, jossa on alkamassa maanlaajuinen mittareiden vaihtoprojekti, kuten Suomessa on tapahtunut. Toisena kulmakivenämme on kehittää olemassa olevia järjestelmiä yhdessä suomalaisten asiakkaiden kanssa. Mitä uutta Aidon aikoo tarjota Suomen asiakkailleen? Kuten alussa totesin, Suomi on edelläkävijä maa älykkään mittauksen rakentamisessa. Nyt menemme kohti älykkäitä sähköverkkoja ja tämä tuo uuden haasteen sekä asiakkaillemme että meille. Mutta yhteistyössä kehitämme uusia ratkaisuja älykkään sähköverkon tarpeisiin. Myös tietoliikenneratkaisut tulevat kehittymään valtavasti ja niiden hyödyntämisessä aiomme olla eturintamassa. Aidonin toimitusjohtajalla on siis selkeä ja positiivinen visio tulevaisuudesta. Kyllä, tulemme edelleen tuottamaan sellaisia palveluja ja tuotteita, jotka tuovat lisäarvoa asiakkaillemme. Ja hiljattain tapahtunut omistusjärjestelymme, jossa ruotsalainen Alder tuli Aidonin pääomistajaksi, entisestään vahvistaa tätä. Suomen asiakkaat voivat siis jatkossakin luottaa Aidoniin. Kyllä, ehdottomasti. Kiitos toimitusjohtaja Timo Kruuns. Kiitos.